Tervetuloa taas tänne Tonttukylään. Nyt olisi sitten jo 16 luukku. Siis avattavana. Tontullakin on tänään ollut sen verran aikaa, että on ehtinyt avaamaan sen 16 luukun. Ja tietty saanut suun makeaksi. Mutta onko siellä ruudun toisella puolella saatu suun makeaksi, eli avattu he luukku? Ja onko paljon tehty esimerkiksi noita lumienkeleitä? Tonttu on tehnyt varsin noin lumienkeliä. Mutta tonttu ei ole muuten niinku leikkinyt tuolla ulkona. Koska tonttu ei ole enää siinä iässä. Mutta välillä niitä lumienkeleitä tulee tehtyä. Ja tonttu on ihan kuullut taas sellaista juttua, että tonttu olisi pelottava. Niin kuin hillon yhden niin kuin jahso, tätä joulukalenteria kehittelen, niin keinä tontussa voi niin pelottaa? Onko se nenä vai mikä se on? Tonttu on vaan tällainen kuule, tällainen aika niin kuin hurjan näköinen, mutta vaikka tonttu on näin hurjan näköinen, tonttu on kiltti, tekee vain tätä tontun työtä ja näin. Tänään taas paljon tehty tontun työtä ja huomisen jälkeen taas alkaa sitten sen, niin sellainen rentouttaa viikon loppu, koska sitten loppu, kun enää tämä loppuun tämä viikko, niin sitten on enää perjantaihin. Ja sitten on se jouluaatto, mitä moni varmasti voikin odottaa, että pääsee ne pukin syliin ja onko fukilla sitten se tonttu mukana? Toihinaan pukki myös ottaa tontun mukaan. Mikä voi siellä sitten vähän autella siellä pukin kanssa. Esimerkiksi lahjoja voi auttaa jakamaan ja tällaista. Mutta nyt tontun pitää taas lähteä tuonne tontun työhön. Ja määrää sitten taas huomenna uuden luukun parissa. Moi moi.